Eilen en laiskuttanut, jaksanut ajella koko nurmikkoa. Ajattelin, että ajelen tänään sitten loppuun, niin nyt satakin sitten kaatamalla vettä. Mahtako näkyä siinä videolla, mutta... Ulkona satelee. Pahemman kerran. Täällä sisätiloissa on jäänyt vähän pikkasen tiskit tuohon. Ja vähän kaikenlaista muutakin siellä ehkä tuon tiskipöydällä. Mä nyt en mikään siisteinen perikuva oo, mutta yleensä mulla tiskit kyllä menee koneeseen aika äkkiä. Mutta nyt on jostain syystä jäänyt vähän. Tai ei tosiaan nyt hirveästi on noita kuitenkaan. Täytyy laitella ne pois sitten nyt kuitenkin. Noin, saatiin tiskikone päälle. Nyt voisi juo kupin kahvia. Kello on 20:20 kohta illalla. Ajattelin lähteä ilta-ajelulle sen verran, että käy viemässä kierrätyksen tuon pahvia ja metallia. Mutta ensin viedään roskapussit roskiin. Katsotaanpas toimiko ovivalo. Logo toimii ihan se. Vähän haasteellista toimia, kun kamera toisessa kädessä näitä purnukoita. Niin. Oliko tää nyt oikea säiliö? Metalli kyllä. Tuonne menis kartonki.
Siellä on paikallinen lämpölaitos. Jakaa lämpöä ympäri kylää. Taustalla puitten takana siintää meidän koulurakennus. Tuolla on tuommoinen varasto. Kunnan varasto. Hiljasta on kylällä. Pysähdyin tänne stoppiristeykseen. Ei passaa kuvata ja ajaa samaan aikaan, niin täytyy laittaa tuo kamera pois. Piippola on 28 kilometriä. Taitaa jäädä käymättä. Päädyin tämmöiselle maisemareitille. Vähän hyppyyttää. Ajellaan nyt tätä kautta takaisin kotia. Kylällä näkyy pari autoa ja jotakin mönkijöitä vai mitä ei ollut. Nuoriso varmaan ajelee siellä menemään. Tiedän mihin tässä vielä päätyy, kun lähtee tänne metsän siimekseen ajelle. Pyörätin tänne meidän hiihtomajalle. Kestilässä on kyllä, jos nyt maailman kuulu, eikä välttämättä ihan Suomenkaan kuulu, mutta maakunnan kuulu, hiihtomaja nyt vähintäänkin. On hulppea hiihtomaja meillä täällä. Täällä on myös se meidän frisbee golf -rata, mikä on myöskin erittäin hieno. Hieno ja mahtava rata. Nyt kotia kohti. Täytyy taas laittaa kamera pois, kun lähtee tonne yleisille teille ajelle. Kyllä se tuo logo on niin nätti, että vieläkö tuo täytyy muihinkin oviin asentaa.